mestiskauden lomauksessa tauon todella vaiherikas ottelu kaiken kaikkiaan 11 maalia tähän kauden lomaukseen ja tällä voittomaalikilpailusta voitto lopulta. Otetaan ensin ne molempien joukkueiden pavallon täältä yleiset kommentit. Kelpaan pavallon tämän, Niko Arminen voi aloittaa, kiitos. No, kiitos. No, oikeastaan ottelu alusta lähtee vähän purkaan, niin Ketterähän tuli ihan todella kova siihen ja oltiin vähän vaikeuksia nyt viisteen. Tolppien välissä piti meidät mukana pelissä, otti jo heti tuohon eka erään alkuun, niin 2-3 semmoista game saveria. Ja mitä pitemmälle erää meni, niin mun mielestä erä tasoittui sitten huomattavasti. Kakkoserä sitten alku jatkui, niin se ensimmäinen erä jäi, mutta sen jälkeen Ketterä kun sai 2-2 maalle, niin meillä tapahtui jotain ja meidän peli meni ihan varovaiseksi ja kaveri pääsi sitten kontrolloimaan matsia. Mutta sitten hyvä asenne, erä toi viimeinen ja tultiin rinnalle, mutta pienestä se nyt jäi kiinni ekstra pistekin, että olet saatu vielä mukaan keuroon. Mutta tosi tyytyväinen kyllä ryhmä starttiin ja nyt on pistetili auki ja huomenna uusi mahdollisuus sitten kotiyleisö edessä. Kiitoksia kommentista sitten tänne Ketterän Pavalle, tämä on Masu Lehtonen kommentti. Joo, pari erää pysyttiin ihan hyvin pelaamaan sitä näköistä jääkiekkoa kolmannessa sitten. Omalainen nöyryys hävisi siitä kiekollisesta pelaamisesta ja Keulu on jopa kova joukkue. Kova joukkue ja valikas joukkue, niin kyllä se iskee vastaan, kun se noista paikan saa. Hölmöltiin siinä aika paljon ja tietysti Keulu hyvyyttä myös mukana. Ja sitä varmasti toi oli ihan ansaittu sen ja tasoihin nousu siinä, kun meistä kerjättiin ihan täysin. Että ei siinä ole niin kahta sanaa. Ja puolustuspeli on vielä vähän vaiheessa ja vielä vähän sitä muutettu, niin se ei vielä vaan niin näköistä. Niin huomattiin taas tänään, varsinkin jos se jotain pitkään pyörimään, niin meillä on ongelma vähän päästä pois omilta. Me ei ole tarpeeksi nöyriä siinä. Meidän pitää pystyä olemaan huomenna huomattavasti nöyrempiä Joensuussa. Ja hyökkäyspeli ihan hyvällä tasolla, siihen on tyytyväinen. Ja Ankkareissa on hyvä lisäpiste meille, mutta töitä on vielä, mutta niin siinä pitää ollakin tässä vaiheessa. Kiitoksia molemmille päävalmentajille kommenteista. Sitten tässä kohtaa paikalla oleva runsaslukuinen lehdistö. Onko esittää kommentteja? Ei ole, joten lehdistötilaisuus on päättynyt turvallista kotimatkaa Keuruun. Kiitos.